No niin, oikein hienoa päivää taas nyt toisen puolen ruutuun. Tänään pelataan vähän taas jogboxia. Tää ei ole kyllä jogboxi, mutta tämmönen mikä tää oli? Joku tämmönen platform juttu. Joo, hei, seita vaan pitkästä aikaa. Joo, mitä mä tein viimeksi? Mitä mun pitää tehdä? Mä en muista yhtään. Tää on leppakoita. Niin, mä kasvatin ton tonne. Onka ebin. Hei! Onks tää reikä vielä? Mitä tää meni kyy tosta? Ohan, tää alkaa hillittää tommonen pikku reikä. Mitä tässä pelissä juostiin tosta? Joo, erittäin hyvä päivä taas. Tosiaan täällä ollaan. Vähän tämmöstä video tulee. Yksi ainakin. Ihan jees. Miten tää peli toimi? Mitä mun pitää tehdä? Oliks mun se kirja tässä vissi oli jo? Sitten on vissi joku 3 viikkoa, kun mä oon viimeksi pelannut yhtään mitään. Niin, ei mitään. Okei. Elikkä, make a tinker's construct, smeltery for processing ore, upgrade an existing tinker's tool with a metal part. Onks mun vielä semmosia juttuja? Kaikki muuta täytyy, kyllä. Elikkä, mä tarviin. Make a watering can. How the fuck? Hei, joo. Miten tää toimii tää peli? Jos mä kirjoitan tänne water. Watering can. Yes, I can. Pitääks se on decocrafti vai tämmönen? Extra utilities. Tai Tiny Progressions. No fuck nice, en mä tiedä. Just water things, joo. Ja siihen tarvii... No siis joo. Polished granite. What? Missä mä diorit tästä saisin, niinku en mä tiedä. Oliko siis tone? En mä tiedä. Oli siis tone. Sitten tarvitaan kuppi. Tää on tommonen ihan läpäin, en mä tiedä miksi, mutta katsotaan. Mulla on uuni. On helvetin nopea hiiri, ihan jees. Tuolta mä tarvin tommosta. Sitten tarvitaan pistää keittoa se. Ei keitto, kun keitetään sit. Tosta. Noin, hieno meininki. Sitten runkataan noin tonne. Siis pistetään sinne niin. Ja mulla on tommosia limasäkkejä. Mitä? Niin, kalamari. Mikä tässä täällä on? Tää on tämmönen raudan juttu. Niin mulla on tämmöstä. Noisa. Void crystal, pistän se tohon noin. Siitä tehdään mitään. Mä varmaan tarvii jonkun kirveen taas jossain välissä elämään. Koska se taisi mennä vähän paskaksi mun vanha kirves. Joop. Onks mun nyt täällä? Oha, mä tarviin 4. Anna vielä yksi. Et uskolla. Ei vitsi, mulla on vähän helvetistä inksäkkeä. Tekeekö niitä edes mitään? Ei tonne tää. Taisin vissiin kautta joskus. Tunketaan tonne. Tää oli siellä. Kyllä. Toi on tommonen, joo. Kyllä tää tässä silleen pikkuhiljaa rupee niinku palailee. Onks mun puut? Ei oo. Muttapa täälläpä on, kuulkaapa. Miten mä teen tommosen kipo tolleen? Sit Oh shit, hey nice. Nyt mulla on tämmönen. What the fuck do I do with that? Noin. Pitääks täyttää? No siis veikkasin, että pitää täyttää. How does one... Ai niin! Tein mä! Kyllä! Oh shit, nice, hey baby! Tämähän on erittäin jännittävää. Siinä on nyt 1 litra vettä. Tungetaan sitä vettä tänne. Tekeekö täällä mitään? Oh fuck, nice! Ei juma. Olemme aikamme legenda. Tämmönen farmiukko. Eiku hetkinen. Pistän tänne päin. Vähän mä halusin olla farmiukko nimeltä. Noni. Kastus saatana, kiitos. Hillittömän siisti. Sit rustataan tohon vähän tommoset bonemiili. Läppä. Sitten ihan helvetsi elukat, kiitos. Lähetä menee. Mitäs me tarvitaan? Hei, meillä on yksi achievement tehty. Se on siinä. Ai niin, mulla... Ei, hitto. Miten mä saan tehtyä... Sitten kamaa. Semmos niin kuin... Mitä tää obsidiani? Just sitä, kyllä. Miten se tehtiin? Capture a cow in a jar. Haa? Whiskey in the jar on melkein. Okei. Okay. Milk jar.
Cow in a jar. Sehä? Miten mä tommosen tän? En mä tiedä, se ihan siisti. Mennä tänne, täällä on makeita. Mulla on tää kiveä vielä. Ui jumala, tossa näkyy tämmönen juttu. Input, cobblestone 9. Full goal. 16. Output stone 15. Burn time. No, nappi nippa noppen stonken. Jep. Joku niin hiiren keskinapista tuli tämmönen hieno järjestelyjuttu. Se on mun järjestelykysymys. Hetkinen. Tämä on compressed cobblestone. This is gravel. Olis mun semmonen heavy, oli mulla tää heavy duty juttu. Yeah! Mitäs me tarvii? No siis ihan hillot määrä kaikkea. Niin tää pitää hakkaa paskaks. Olis mun semmoista, ohan mut tää kaikkea siisti. Pitiks tää hakkaa rikki? Sovitaan niin. Olis mun tää, se on tossa. Noin. Hei, tiedätkö mitä? Mulla on 3 näyttöä taas. Onko se järkeä tässä elämässä? Tilasit Jimilta. Maksava 99€. 24-tuumainen Acerin tommonen helvetin hyvä tuntunen näyttö. Niin siis ihan passeli kakkosnäytöks. Ihan helvetin jees. Pitää varmaan tilaa yksi lisää. Ja sit tos niinku helvetin hieno näköinen. Ja sit pitäisi varmaan tilaa semmonen 3 näytön standi hässäkkä, koska mulla on 2 näytön juttu. Toi yksi näyttö on tuon seinään vaan ruotu kiinni. Vedetty semmosia ruuveja. Tiesitkö sitä ruuveja pistä juttu kiinni. Juupa juu. Snii snää snappi. Snappi snappi snää. Snii snää snappi. Eipä ti ti ti. Mitä? Juu. Ihan Jeesus. Mut tietääks kans yhden toisen jutun? Täällä on aivan saatana lämmin. Mitäs täällä on? Sisään 31.3. 7. Kyllä tarkenee. Konekin varmaan sulaa. No ei kyllä sulla. Funtsika nyt 31 helvetin astetta sisällä. Lämpötila. Onko hommassa mitään itua? Ei varmaan itu, mut hei. Kannattaa testaa. Humus. Ostakaa. Ihan helvetin hyvä. Hummus nimeltä liikkuu. Sitä saa kaupoista. Siis silleen aika yllättäen. Sitä voi syödä. Se on semmoista niinku syötävää. Niin tossa uudessa näytös. Siinä on noin reunukset. Ihan helvetin pienet. Mitäs tossa on varmaan joku 2 milliä? Kun tässä mun pelinäytös on sentti. Noin reunukset. Ihan jees. 8 minuuttia ollaan tehty ja mitä. Mut 6 teillä on mennyt. Ei varmaan helvetin hyvin. Eiku siis, ei varmaan helvetin hyvin, mutta toivottavasti on mennyt hyvin. Onks mun inventaari täynnä romu? Onhan mulla. Let's fix this shit. Tunketaan toi pois. Noin. Joo, nice. Noniin, mitä sit? Pidiks näilläkin tehdä jotain? Eiks niitä sanonut tommosti, oliks se niinku näin? Ei ollu, se piti pistää ihan helvetisesti tolle niinku 8, 9 blogi. Dirty tuu. Compressed gravel. Haluais mä tehdä noista tota juttui. Aika hyvin näkyy mun rusketusraidot, ihan siisti. Kohta tulee bännit. Tehän näet. Ja sit noin pystyy hakkaamaan tosta. Tähän perseestä. Mennään jonnekin. Pistään... Tehdään tämmönen yksi laatikko. Koska mä haluan tehdä laatikko. Mulla on semmonen fiilis, nyt tarvii. Tungetaan se tohon. Noin. Pistää sinne kamaan. Mitäs mä tarvin muuta? Otan tässä omppui. Matoi tonne. Otan tortsit tosta. Mulla on tortseja tuo. Heitä on loput seinään. Joo. Mulla on semmonen fiilis, että mä olisin kyllä halunnut tonne alas.
tolle tehdä jotain maget. Onks tää hirveesti mörköä? Onhan tää ihan hitosti, ihan siisti. Kop kop. Mo. Kuus menee. Oh no. Ei vitsi, se on hullu. Lähetä mene. Mitä se tapahtuu? Eikö niin se piikkei? Nice! Menkää niin piikkei kuokaa. Vedä tässä omppulosta. Mitä tässä pelissä pitää tehdä? No mulla on se kirja. Siellä kerrotaan asioita. No se on nyt lattialla. Tuttu kätö. Cow in a jar. Inferium seed. Hei, mullahan oli niitä semmosia inferium juttuja. Joo. How does one make an inferium seed? Inferium seed. Coal. Nugget. Okei, tos. Oh my god, noita tarvii ihan hölmönä. Mulla on vaan 3 niitä. Ei sit tää semmoista. Mikäs kirja toi mut oli? Open computers. Mä jäin yhden. Ei ku tää on lisää. Monta mut puuttuu? Tarviiks niitä 8? Mut puuttuu 2. Otetaas kuulkaas täältä tämmönen juttus. Jutska. Mennään tööttää tuonne reikäseinään. Hello! Oh my motherfucker. Oh my motherfucker. Et räjähdä, saatana. Ei mikä hito pilli, hilli, rilli, pilli, se tulee. Mä hilloon. Hille, helvettihän siitä. Die, motherfucker. Ui vitsi pää. Oh my fucking nää, sillä on porukka. Ei vitsi, sillä on tullut. Ihana Jeesus. No en mä Jeesuksesta tiedä, mutta se ihan Jeesus. Et räherä, et räherä. Hyvä, kiitti näkeneen. Syö päästä. Olli polli. Pellet kuoli. Lol. Oh my god, on reikä sensä. Mä vähän jännittää toi. Ei tos pääse. Ei mitä hilloa. Kuoli saatana. Ei mitä helvettiä. Aika reilu kaveri. Ampu vaan takaraaloa. Ei mitä hittoa, siellä kun se on ottanut diski. Älä nyt tuu yhtään riehu. Mä haluan sen disketin. Tai CD, mikä se on? Miks sä tätä damakea noista? No nyt sä kuoli. Oh fuck, mä säikäin. Okei, mitä? Tänne ei tuu enää kukaan ikinä. Mikä sä oot, lepakko? Häh? Huh. Ei mitä, ei juma, common loot pack. Nyt tota hillittömän siistii sieltä. Mikä helvetti tää on? Joku kuubiskanner, silikooni, raw chicken, apple. Nice. Joo, nyt kun toi on auki, niin me voidaan säätää sitä, me voidaan korjaa vähän sitä. Ihan tolleen pikkasen. Joo. Minun korjaa se. Miten mä saisin sen silleen, että ne ei räjäytä mun maailmaa? Jos pistäisi siihen semmosen niinkun... No siis vedellä ne pystyy tekemään silleen jotenkin. Pistään creeperin pää vaikka tohon. Niin mikä juttu? R. Ahaa. No joo. Ei kertonut mitään. Okei. Okay. Se on erittäin mielenkiintoinen. Vekotin, pistä sen piilo. Silicon. Music disk. Tuohon. Tommottis. Missä se mun vedet oli täällä? Kun mä vettä otin vaan. Se on niinku semmonen runon alku. Joo, kyllä siitä niinku runo tulis. Pitäisikö tuohon tehdä tota? No en mä tiedä tehdä täällä. Mietit cobblestone lattia. Hell no. Hei, tosta muuten puuttuu. Miksi mä en pysynyt siitä? Mitä hilloa? Tosta. Noin. Näin. Silleen päin. Joo, mulla ei mitään havaita, mutta sitten näitä niinku
miten peli äänettyä mun ääni, koska ei oli kone mukana Keski-Suomessa ja kaikki kompressorit ja tämmöset oli irti ja ne voi napit silleen niinku mennä ihan mihin sattuu, miten sattuu ja silleen. Se ei haittaa. Pau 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 yeah yeah. Ai niin, metsä Twitch affiliated. Onks läppä? Mä oon striimannut Twitchissä duunimatko ihan pelleen. Ihan pelleen. Juu, just sitä. Siellä on ollut porukkaa kattomassa, kuulkaa. Twitch.tv/lusikka. Ihan tolleen vaan. Hirveä mainos. Noin. Joo. Jos ne sais sille niinku yhteen kulmaan kaikki. Oliks tässä joku emmäti? Tökin ton tohon noin. Niin se riittää tohon saakka. Ei, tehdään tämmönen yksi juttu. Tuu tänne. Tuu tänne, aika ihana juttu. Mennään tänne pihalle. Miten tää toimi? Toho. Juu, näin. Sit toi pois tohon noin. Varmaan kun tulee mörköjä kohta, sit mä haluan tossa ton pois. Sit tommonen tilalle. Oxo där. Sydär. Joo. Elikkä, mä pistän tohon ruutuun. Ne nyt tulee tänne saakka. Ai vitsi, melkein kuoli. Ja mä pistän vielä tonne yhteen nurkkaan. Paitsi mitäs mä pistän ton tohon noin tosta? Paitsi nyt niinku lähtee kyllä tonnekin leviämään. Kuinka paljon siihen tuli vettä? Hei, mikä hiton googly eyes sulla? Paitsi että, jos mä otan ton pois. Ja pistän tänne keskelle. Sä nyt hukut. Hei. Niin nyt ne tulee täältä tohon aika kivasti. Mut mä halusin, että niinku tulis vielä tänne päin. Missä mä nyt oon? Niinku tähän näin, johonkin nurkkaan häpeämään. Paitsi spoonaaks tänne nyt enää ketä, kun täällä on vettä? En mä tiedä. Pitäisikö tehdä semmonen samanlainen mob spawner, kun oli tossa Nameless Craftin servu. Oliko siisti? Sitten vielä tohon yks. Joo, nyt se niinku näyttäis virtavain kivasti tosta tänne näin, tohon reuna. Mites mä sit estän ne creeperitten räjähdykset? Ei tieto. No se on semmonen. Cool. Jeps, onks meille tullut eläimiä? No ei varmaan oo tullut, koska ei tuu. Mennäs pistää lisää näitä juttuja. Mulla oli niitä 4. Okei, siellä loppui siihen. Syödäs muutama omena. Hei, mitä? Mitä tuolla? Joku siellä on lepakot. Mitä tuolla on tommosia juttuja? Juu, ei mitään. Jätetään tämä episode tähän näin. Jatketaan jossain vaiheessa taas lisää. En tiedä, koska tulee seuraava tämmönen jakso. Mut siis kyllä tulee aina silloin, kun kerkeä. Ja mä koitan tässä siis nauhoittaa jotain. Mitään kaikkea juttuja mulla oli? Mulla oli Jogbox. Siis mulla oli tämä. Oliks mun City Skylines semmoista? No mä teen jotain. Varmaan nauhoitan yhden Overwatchin tähän kanssa. En oo vähänkaan pelannut Overwatchia ja halusin vähän pelata, niin pistetään nauhalle. Mutta ei mitään, hei, kiitos kun olette mukana. Nähdään taas seuraavan episodin parissa. Toivottavasti viihdyitte jakson mukana parissa. Mikä tää on tämmönen juttu? Nähdään taas ensi kerralla. Ja tolleen, pistäkää kommenttiin, mitä helvettiä mun pitää tehdä.
sille ihan helvetistä kaikenlaisia mukavia kommentteja. Miten obsidiania sai tehtyä? Juu! Eipä siinä mitään. Kiitos tosiaan, kun olitte katsomassa videoa. Oli vähän pitkä tauko tossa noin. Ja tota, ei varmaan ihan tuu semmoseen tahdin nyt vähän aikaa videot, niin kuin tuli silloin joskus. Because reasons. Tota, sillä ei mulla muuta. Kiitos tosiaan, niin nähdään taas. Mä nautan yhden Overwatchin vissiin tähän väliin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Meinkö PTR kokeilee vähän Wrecking Ballia, vai onko se tullut jo tonne normi-servoille? Ja silleen, ei muuta. Mutta kiitos ja näkemiin.